Moi! Tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa mä vähän ajattelin, että jos mä reagoisin mun omiin vanhoihin biiseihin. Ja kannattaa katsoa loppuun, nimittäin mä lopussa annan teille aika ison demon mun uudesta biisistä. Te kannattaa katsoa loppuun. Mennään tänne mun kanavalle. Aloitetaan ihan ensimmäisestä. Mä eikä kirjautu ulos ja vaan sen takia, että ette näe, että mitä videota mä oon kattonut, koska mä en haluais kovin näyttää, koska ne on ihan mun henkilökohtaisia juttuja, että ei niistä tarvitse tietää. Kuunnellaan eka tää ensimmäinen release, että minkä mä tein ekana. Tietty, tää oli mun ihan ensimmäinen, joten kuunnellaan tämä. Tää on ihan ensimmäinen, minkä mä tein. Mistä lähtee mun kanavalla mainokset? Mitä helekuttia? Mistä lähtee mun kanavalla ollut mainokset? Power Rooms katos. No, kiva homma. Tässä sitten otetaan koko loppupäivä. Noniin. Tää on aika kringi musta. Mä linkkaan nämä, jos mä editoin tän hyvin. Tai siis niin, jos mä käytän aikaa tähän uploadaamiseen, niin mä pistän linkkeihin kaikkien näiden biisien linkkiä, mitä mä kuuntelen. Minkä käykää tsekkaa, jos kiinnostaa. Okei, tää on vähän tylsä tää alku. Tässä alussa tää kick niinku nopeutuu niinku silleen. Tää on kopio siitä Hardwellin introsta Tomorrowlandissa 2015 vuonna. Tossa vaiheessa mä en osannut käyttää sitä pitch bendiä. Elikkä mä niinku pistin vaan yhden palkin niinku notin ylös kohti. Yhden notin ylöspäin. Kyllä kuule, että on mun eka. Noin. Nyt mennään seuraavaan, niin kun tulee copyright strike, koska tuohon intro edit, niin mulle voi tulla. Sitten mennään mun seuraavaan. Tätä ei kuulla kokonaan. Mistä lähtee mulla ollut mainokset ihan oikeesti? What the hell is this? Mistä lähtee mulla oikeesti ollut mainokset? Mä en oo tiennyt. Mitä ihmettä? Eiköhän saa tästä oikeesti kunnolla massia. Nois, kiva. Mä en oikeesti tiennyt. Tää on ihan semmin ok. Tästäkin voi tulla copyright strike. Niinku ehkä on tullutkin, en oo ihan varma. On tullut muuten. Koska tää melodia kuulostaa ihan samalta. Just tuo. No ei ihan sama. Vähän miksaus kusee. Niin kusee. Ei, I know. Noniin. Sori, mä painan vahingossa mun hiiren sivunappulaa. Sori. Oikeesti, mistä mä oon yllättynyt. Mistä lähtee mulla ollut mainokset oikeesti? Vai onko tää vaan sen takia, kun mä oon tällä käyttäjällä vai häh? Lisätä tuo ääni tuohon tuo vokaali, koska kun tuo kuuluu, niin silloin tulee niinku kunnon goosebumpsit.
Tästä ei saa yhtään goosebumpsia, jos nyt ihan rehellisiä ollaan. Aha, hups. Okei. Okay. Ei tää tästä niin hirveen pitkään. Toi ihan ok tää välikohtaus. Ei kun ei se tullutkaan vielä. Nyt tulee. Joo, toi ihan ok. Tämä kussa siis aika pahasti. Tuleeko nyt te buildup? Miks mä kusetan näin paljon? No niin, nyt se tulee. Everybody fucking jump! Tästä ei saa yhtään goosebumps ihan oikeesti. Hetkone. Ai jaa, tää on extended. Mä en oo hoksannutkaan, pitää pistää, että tää on extended. Out now. Miks mä oon pistänyt tuohon yhden väliin, vai onko tossa yksi? Tossa on yksi turha väli, miksi mä oon pistänyt tollasen? Nyt tulee varmaan seuraava mainos. Hardmas, tää oli mun seuraava. Tässäkin oli joskus mainokset. Comments turned off. Creative Commons. Ai että. 301 views. Nice. Ha, nice. Tää on ihan semi ok. Ainakin tää on mun suosituin biisi. No, se Joona Distrikin jälkeen siis. Oi niin, perkelee, mun piti pis... Voi... nonni. Tää video kusas niinku heti tähän. No, no niin, nyt jatketaan. Ei saakeli. En mä viti enää kuvata alusta. Joo. Nyt on facecamikin. Tylsä tää droppi, kun tässä on pelkät hardstyle-kikit. Että se mitään atmosfääriä eikä mitään samplea. Tuo klippi on muuten vuodelta 2018. Tuolta... mun konsertista. Et ihan tiedoks vaan. Sittenkin on 4 vuotta. Mä oon oikeesti tehnyt konsertteja. Mä muistan ton 2019, mä kuvasin ton TikTokin. Siis mä en oikeesti tiennyt, että mä latasin TikTokin vuonna 2018. Mä vasta hoksasin, kun mä kävin kattoo, mikä mun vanhi. Se oli 2018 joulukuussa. Vai oliko se lokavio-marras? Tai kestää 6 minuuttia. Ei kun 3 minuuttia. Ei voi tässä koko päivän aikaa. No niin. Tää on niin tylsä. Tää siis tää on ihan ok. Mä muistan, että oli trendikästä mun kanavalla tuo. Tuo mun konsertista. Mä velkin tuolle vispata tuolle isä. En tiedä missä. Onks tää... on. Tääkin on extended. Tää no ei periaatteessa. Ei periaatteessa tässä alussa ei ollut extended.
hemmettikotoa tulee aina tuo tuohon eteen. Sitten seuraava on Need Some Techno. Tämä on hyvä. Tässäkin on näköjään tällainen. No. Tässä näin. Tälläkin on ollut mainokset. Mä nuuta julkaisen biisiä monneen. Siis tuo Arabica on siis mun vanha, jonka mä tein siinä tutoriaalijaksossa joskus keväällä. Mä julkaisin sen nyt vasta puolen vuoden päästä, koska... No, on se ihan semmin hyvä. Ja muutenkin mä en nyt tehnyt Tää Supersaab on todella hyvän kuulainen. Mä pistän vähän isommat tätä kuluttamista. Tää vähän kusas tuo volume homma tässä äsken. Kyllä mä tätä pystyisin kuuntelee. Tuo on oikeesti hyvä mun mielestä. Tää ei oo ainakaan extended. Tuo oli oikeesti aika kehittynyt biisi, mutta ei ihan kehittynyt, mitä mä nyt nykyään teen. Alright, kuunnellaan tämäkin vielä, koska tääkin on periaatteessa. Moi, tervetuloa uun videon pariin. Tänään no, vähän räppään, toivottavasti laulat mukana. No on muuten ihan totta, tämä on tähän kertonut. Mä en oikeesti halua niinku dissaa Joonaa, vaan tuo on vaan sellainen eikkimielinen dissausbiisi. Moi, muistatte varmaan, mut en tykkää Joonasta 335 niin, vieves ja 0 kommenttia. Mitäs hitto. Ja 7 tykkästä. Kova. En mä nyt viti tehdä enää uutta, koska Joona ei tykkää siitä. Mä sain tän Joonan luvalla tekemään. Mä sain tän tehdyä. Joona antoi tähän luvan. Mutta se ei oo antanut tehdä toiseen. Mä tein tän biisin, mutta yhdessä päivässä. Jou, let's go. Joona vähän niinku Oona aina vittuilemas kaupungin. Joonalla on vitun addiktio. No sitä ei oikee tarvi miettii mitä. Joona Fortniteis aina ampuu ohi. Ei saatana, lopettais vaan sun elämäs heti. No ei oikeesti paluun vaan sen reijivan. Tuo tempo ois pitänyt olla. Tuo pitäis olla vähän isompi. Koska nuo hi-hatit vähän kusee tossa. No ei oikeesti paluun vaan sen reijivan. Tää on tällaista koko loppubiisi. Nyt tällainen. Sitten mennäänkin, mikä se on seuraavaksi. Tämä Travis Scott ja Kendrick Lamar, Goosebumps, DJ Krivat Remix. Katos. Tässä on. Noniin, kiva homma. My shit remix from Travis Scott and Kendrick Lamar. No niin, heti hävis nuo kaikki reverbit ja näin. No, tää on mukava kuunnella näitä vanhoja biisejä.
niinku huomaat, että kusii aika pahasti. Hardstylea kato tuohon perään. Tuo on ihan ok, mä oisin voinut ehkä vähän enemmän katsoa tätä biisiä aikaa. Mä kyllä muistaakseni muokkasin tätä biisiä tän jälkeen. Mä niinku rakastuin, mä muistan kun mä silloin rakastuin tuohon extendiin, tuohon intro ja tähän outro. Tähän just. Mä rakastuin siihen. Niin meikä niinku alkaa tekee sitä oikeita biisiä. Alar. Tää oli enää mun lemppari, mutta ei oo enää. Mun mielestä nyt on virus. Tässä mun uusi biisi. Se on isolla Big Room eikä pienellä. Hemmetin tyyllä. Meikä matki vähän revealedia tossa ton visuaalivideon suhteen. Koska tossa on tuo equalizer tossa, joka on just tolleen päin revealedilla. Mäpä näytän. Tääkin on muuten extended. Mitä mun pitäis vaihtaa tuo extended. Niin näettekö? Tollanen visualizer tuossa kesken. Just tuo. Tota mä tarkoitan, niin mä matkin sen vähän niinku tosta. Ja sitten mä pistin siihen samaan kohtaan mun kuvaan, missä yleensä on Hardwellin kuva, koska se on Hardwellin oma label. Niin siksi sen kuva on siinä. Aina kun se julkaisee oman biisin. Sit mennään seuraavaan. Pähkähullu intro. Tää on yksi spoili siitä mun uusimmasta biisistä. Mä yritin tuossa videossa vähän roustaa itteä, mutta ei se ollut mitään kovin hyvää roustaa. En mä nyt tiiä. Ei se ookaan mun... Eiku joo, on se uusin. Tää on mun seuraava. Tää on ihan hyvä. Okei, itse sanoinkin. Tässä ei oo mainosta. Siitä muuten vedetään vetoa. Joo, ei. Tube ei oo ystävällinen kirosanoille. Nyt tää videon jälkeen meette tälle kanavalle. Natsmana Eps. Tähän muuten meette tillaamatta heti. Ootteko meette yhden jutun? Mä teen yhden pikku jutun. Ihan muutama. Nui. Noi. Tältä se pitäis näyttää. 25 milliä. Tuolta se pitäis näyttää. Just tolta. Sama asia mun kanavalla. No mitä rasvaa käsiä, mulla on kuiva. Tuo jotenkin emotionaalinen, en tiedä miksi. Ei ehkä teistä, mutta muusta pikkasen. Tuo melodia siis. Mitä muuten mietitään sitä, että... Mä oon alkamassa tekemään progressive house biisiä.
koska mä oon jotenkin rakastunut Progressive Housein nyt tällä lähipäivinä. Ton äskeisen biisin takia, Magnemitein Thunder-biisin kautta. Se on ihan hemmetin hyvä. Ihan oikeesti käykää kattoo. Tais kuuntele, se on ihan helpotin hyvä minusta. Vaikka et ehkä tykkää välttämättä Progressive Houseista. No single is no and don't use this song in your video because I got permission to get my song go to YouTube Creative Commons. No, tälläpä ei oo sitä Creative Commons, vai tein pikkasen kovaa kusetus. Tätä biisiä vois käyttää sitten etumittain. Mä eikä yritä saada sen niinku tänne Creative Commonsiin, mut ei se menny sinne. Tää on oikeesti ihan hyvä biisi. Tääkin on extended. Mun jokainen biisi on extended nykyään. Ihan vain siksi, koska se on helppo tehdä se extended, kun se ei tarvitse mitään muuta kuin arp. Ja sitten muutama padin siihen. Ja sit se on niinku periaatteessa valmis. Feeling of the War. Tääkin on jotenkin ei mä oon tänne, en mä tiedä. Mitäs mä tässä taas on, niin... Mä kusetan taas tässä. Voi jo totta, mulla ei oo mitään juppaa vielä. Tai ehkä saattaa olla ensi biisissä, katotaan. Siis mä oon naurannut aika paljon tälle mun... Tälle kuvalle, tälle arabikin. Ihan oikeesti. Mitä?! Sillä on nyt jo 30 viemis. Ja se on 4 päivää sitten julkaistu. Ja tää Hardmas 2. 42. Ja kuukausi sitten. Mahtavaa hei. Kiitti. Oikeesti. Wait a minute. May 29. toukokuuta tää julkaistu. Vittu mä painan taas tää nappulaa. Saakeli. Elikkä tää on julkaistu mun synttäreille viime vuonna. Tää plug-homma on aivan saakeli hyvä. Tää plug breakdown. Ihan oikeasti mun mielestä. Tää musiikkivideo, tää ei oo ihan... professionaali. Huomaa kyllä. Mä oon todella huono editoimaan kaikenlaisia kuvia, kun mä käytän aikaa biisin tekemisessä, enkä mihinkään. No en tällöin enää. Mä en tällöin käyttänyt, kun mä tän biisin tein. Tääkin kusas vähän täältä. Kuulostaa, että se tulee ihan helikutin banger tässä toisessa dropista, vaikka ei tuu. Meikä kusi sen ton kikin kanssa. Mä oon muuten vähän vatsa sekasi. Sample back. Ei hitto. Oi oi oi. Tääkin on julkaistu sinä samana päivänä, 29. päivä toukokuuta. Olen ihan vatsasi käsi. Electric Beard, tääkin. Meikä muuten kopioi ton Electric. Tän alun. Niin, meikä kopioi sen tuolta Katsdenin Electric, mikä hemmetti se olikaan. Joku Electric homma. Tää on tylsä. Meikä pistää pois. Katsotaan se striimi, jos tässä kuuluis. Sitä täällä olla tää, jossa se on se... biisin. Katsotaan.
Taitaa olla muuten tää... Pydna. Ei tässä kuulu Pydna. No joo, kyllä mä tajusin. Kuseetan tossa. Periaatteessa. Tää on mun remis. Kattaku mun... Tuo oli ihan hemmetin kova banger mulle. Ihan hemmetin kova. Muuten se syy, miksi tässä on tällaiset mustat palkit, niin on sen takia, koska mun puhelin, vanha puhelin on sellainen suorakaiteinen, niin se automaattisesti poisti nuo. Nykyään mulla on tää iPhone SE, niin nykyään se on ihan tollanen tavallinen. Niin tota, siksi se oli aina tollanen. No, nyt jatketaan kuuntelua. Sittenkin tuli toinen tota copyright strike. Memories, ai että. Tää on oikeesti todella hyvä. Open your heart. No en mä ehkä nyt viiti katsoi edes. Official music video coming soon. Nyt on kulunut puoli vuotta eikä tullu vieläkään. Kohta vuosi. Eikä oo tullu vieläkään. Ei hitto. Et tullu vieläkään. Oot tullu premiere. Joo, hyvä onkin. Katsotaanko vaan mä oon kuvannut. Mä oon kuvannut. Mistä tässä näkee? Mä just lataasin tän. 21 minuuttia. Juu, äkkiä. Ei tässä koko ajan tähän aikaan. Ihan oikeesti. Tommoinen se todella emonttinainen. Tästä olisi tullut Progressive House biisi, jos mä olisin halunnut. Joku... Mä en halunnut. No... Mä oon Big Room DJ ja mä en osaa tehdä Progressive Housea. Mulla ei tajua olla yhtään Progressive House biisiä. En mä tiedä, periaatteessa tää on. Tää on Progressive Big Room. Hei hitto. Toi ihan sika hyvä biisi. Tääkin on varmaan extended. Vai onko? Ei oo. Ei oo extended. Tää on ihan piru hyvä tuon memoriasta. Tää on yks mun lemppareista. Kato, onni, moi. Onni onko vähän ei oikeesti. Tää on musta todella huono. Tää on mun remake. Toihan on pass mun mielestä. Mä pistäisin dislike, jos mä olisin kirjautunut joku. Mä en oikeesti tykkää tästä. Tekis mieli poistaa. Mut tosiaan mulla ei ole tätä projekteja enää tallessa. Niin sen takia meikä ei halua poistaa. Virus. Tää on ihan... Tää on banger. Tää on muuten banger. 20-25. Natsmana Ebs. One of the last sets this year. Last set. Releases. Nikolaks. Kuka tää äijä on? Kuka... Kuka tää on? Nikolaks. No joo, oikeesti se on minä. Mun ja mun pikku elinkättä. Mulla on muuten 4K-näyttö, niin tää on todella hyvältä tuolla vaan. Mihin se meni? Se on tossa. Ihan oikeesti. Käykää oikeesti tilattua. Tällä pitäisi olla 95 miljoonaa näyttä kertaa ihan oikeesti. Tehdäänpä niin. Noi, nyt on kivempi katto. Mm.
Ja sitten tähän 9K. Tuohon 9K. Nyt mä alkoin vähän leikittelemään. Comments ja subscribers pysyy saman. Jos taas onks sit totta, että 95 miljoonaa vielä se 9K kommenttia. Niin oikeesti. Meikä halus tehdä tähän musiikkivideo, mutta kun mulla ei ollut ideaa. Tää ansaitsis kyllä oikeesti. Mä pistän muuten ensi kerran, kun tulee kova banger, joka oikeesti kaipaa musiikkivideon, niin meikä soittaa Spinnin rekordsille ja sit ne alkaa tekemään mulle. Okei. Mä oon sen verran huono artisti vielä, että en mä sais. Jos Spinnin rekordsilta tulisi, niin ottaisi ihan helvetisti vastaan. Todella hyvä biisi. Sitten tässä on tää se missä mä tein tämän mun uusimman biisin, minkä mä julkaisin. Ja tää on tullut tosiaan puoli vuotta sitten. No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa mä teille näytän, että kuinka tehdä Big Room Housea. Elikkä sitä tyyliä, mitä mä itse FLP. Elikkä täällä on noin kaikki mitä mä oon käyttänyt kaikki. No näytä demo. Noin. Joo, se taitaan kuunnella seuraavaksi. Joo, me kuunnellaan se seuraavaksi. Ei kuunnella. Ei hemmetti. Täällä on tää. Katsotaan tää musiikkivideo. Het! Wait! Mitä tulee extendedillä on enemmän, koska se on extended ja tässä on musiikkivideo. Jes, tässä on Creative Commons. Reuse Allover. No voi. Extended version coming tomorrow. Piau, poin, piau, poin, piau. Meikä pistetään päivämäärää niinku amerikkalaisittain. Meikällä oli tosiaan tuo Spiren demoversio. Nyt mulla on se oikee, koska meikä osti sen. Niin tossa mulla oli se demo. Niin siksi tosta kuuluu vähän sellaista aaltojen ääniä. Koska... Niin, se oli aika ärsyttävää. Me ei kois halunnut tehdä sen Silentilla, mutta kun me ei löytänyt hyviä presettejä. Just tollanen. Tuo on tää sama klippi. Ja nykyään tässä lukee Power Director. Me ei yritetä tehdä vähän hausia tähän. Hei muuten, Virus oli mun viimeinen biisi, jonka mä tein FL Studio mobiililla. Tää on tehty ihan tällä tietokoneella, millä mä nyt kuvaan. Ei kun ei oo, kun mun pelikoneella siis. Ei hitto, mun vanha Fortnite-video. Häh, mä oon saanut vielä juosta tolla. Tuo oli oikeesti yksi mun ensimmäistä. Tuo oli varmaan mun toinen tai kolmas Fortnite-matsi ikinä. Herrevä. Animaatio 2020. Jos te ette tienneet, niin meikä on oikeesti kuvannut animaatiota vuodesta 2016 lähtien. Joten meikä on pro. Niin meikä on käynyt kaiken maailman koulut siihen animaation tekemiseen. Mutta meikä ei oo tehnyt animaatiota varmaan 4 vuotta, niin siksi tuo näyttää noin oudolta. Ei hitto.
Markus ei vielä tossa vaiheessa huomannut, että mä kuvasin. Kohta se huomaa. Se huomaa ihan kohta. Se huomaa nyt. Nyt se huomaa. No niin, se huomas. No niin, nyt mennäkö eteenpäin. Ai ai. Kolkyt. Herrani aika. No onneksi me ollaan lopussa. Onneksi me ollaan lopussa. Tässä ei ole enää kuntavissa kuin yksi biisi enää. Plus se demo. Tää on just se, mistä mä tein tän... Tutorial video. Tää on just se biisi. Tää on oikeesti minusta todella hyvä. Tai siis en ihan sano, että todella hyvä, mutta semi hyvä. Mä oon muokannut aika paljon nytten tutorialien jälkeen. Niin kuin varmaan saatatte kuullakin, maybe. Me käytettiin kahta, eli eri snare build-up-metodia. Joka on, kuulostaa aika autistiselta, kun kaikki, jotka tekee musiikkia, ne tietää, että siihen on yhdistetty kaksi build-up-snaressia. Te ette ole kuullut muuten tätä, eli te olette kuullut ton biisin. Te ette ole, tätä mä en siinä tutorossa mun muistaakseni tehnyt tätä toista droppia, mutta on hieman erilainen. Mä tein tän biisin puoli vuotta sitten, se on ollut mun kännykällä. Tällä kännykällä, just tuo sama biisi. Mä uploadin sen mun kännykältä. Se on ollut mun kännykällä sen puoli vuotta. Mut meikä kuitenkin päätti sen kuitenkin sitten julkaista. Kyllä tästä tulee goosebumpsit. Meikä on rakastunut uuteen bass-kickiin. Joten sen takia tässä on tää vanha kick. Hei muuten, nyt kun tässä kuvataan videota, mä voisin näyttää, että siis pistää tälle demon pyörimään. Mä oon tekemässä tällä hetkellä myös toista biisiä. Oota, se on varmaan tää. Joo, se on tää. Meikä on rakastunut tuohon kikkiin. Pitäisikö julkaista? Tää on oikeesti meikä. Tää on oikeesti hyvä. Mä en oo päässyt tätä muokkaan, kun se on mun pelikoneella ja pikkuveli pelaa koko ajan foreja sille.
Tässä ainakin on bassot. Siinä pikku demo, en anna enää enempää. Tuo oli vaan raaka versio sitten. Joten mitäs dikkaatte? Pitäisikö julkaista? Mun terapeutti oli sitä mieltä, että pitäis. Katsotaan tää ennen kuin mennään tuohon. Someone over here please. Wait, Anakin, toiks ihan hemmetin hyvä tää yes, klippi? I'll be here in 10 minutes. But your dreams of Padme dying. I can help you. Wait, how do you know about those dreams? Well, obviously I gave you those dreams. Oh, poop. Oh, you motherfu- Ai, helekutti. Toi on ihan helekutin hyvä. Mä aion näyttää tän demon niinku melkein kokonaan. Ja nyt mennään sinne. Piaum. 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 Ja piaum. No niin, nytte kuulokke täysille. Kaksi uutta biisiä tulossa. Megues näyttää oikeastaan ton projektifailin. Ottaa äkkiä. Noi. 1, 2, 4. Elikkä build up. Meikä näyttäis on muuten tässä. Odotan tästä. CPU kusse. Ok, mä pistän sen tota. Nyt ei pitäis sen. Siinä oli teille tarpeeksi. Siinä oli teille tarpeeksi. Demoa. Ei kai siinä. Olette lopettelemaan videota. Aletaan lopettelemaan videota. Ei kai siinä. Kiitos.
Missä tässä meni 10 minuuttia? Ei saa. Mä joudun leikkaa ihan helekutisti oikeesti nyt. No ei kai siinä. Lopetetaan äkkiä. Nähdään ensi videossa. Pitäisikö mä julkaista nuo kaksi? Pistäkää. Mä julkaisen tuon Star Wars remixin. Sitten kun tuo Lego Star Wars Skywalker Saga julkaistaan. Koska mä eikä halua julkaista se silloin, kun joku Star Wars homma julkaistaan. Koska silloin ihmiset alkaa enemmän kuuntelemaan niitä Star Wars biisejä. Ne tykästyy taas niinku vähäksi aikaa ainakin Star Warsiin. Ja siksi saattaa kuunnella myöskin sitä biisiä. Elikkä sen takia mä eikä julkaisen se sitten About the Arallaa silloin huhtikuussa. Koska silloin huhtikuussa oliko se 22. päivä se julkaistaan. Mutta ei kai mitään. Nähdään seuraavassa videossa. Se oli DJ Riva tässä. Moro.